hyvillä mieli, että hyvä viikko meillä alla ja mikä sen parempaa kuin aloittaa Kalajoella ja meillä on rähinäryhmä lähdössä mukaan, niin varmasti saa hyvää starttia. Lauantaina vielä kotipeli, mikä sen parempi. Kyllä pitää olla heti koko joukkueena ytimessä, että varmasti ei tule kummastakaan pelistä helpolla pisteitä. Pitää kyllä 60 minuuttia jaksaa molemmissa peleissä painaa, että pisteitä tulee. No hyvin on koko viikko nyt tuossa niinku päästy reenaamaan niinku viisikkohommia ja vähän ylivoimaakin, että hyvä valmistautuminen ja pikkusen perhosia vatsassa totta kai pitää ollakin, että niin sarja avaus ja Kalajoki vastassa ja Kasitien derby, niin mikä sen mukavampaa. No kyllähän niin kuin sanoinkin tuossa, että perhosia vähän vatsassa, että jännittää totta kai pitkästä aikaa itse siellä niinku ihan ytimessä mukana. Että kamppailuvaade varmaan on kovaa ja siellä pitää joka sentistä taistella, niin mä luulen, että se on makia pelaajille ja syttyy kyllä varmasti kaikki. Että hieno aloitus tähän kauteen. Että hyvillä mieli ja luottavaisin mielin pakko lähteä totta kai. No ihan kaikessa. Joukkueen valmistamisessa, pelin rytmittämisessä ja olla siellä hereillä koko ajan auttaa, mutta pelaajien pelihän tämä on, että pelaajathan sen loppupeleissä ratkaisee, mutta valmennuksen pitää olla hereillä kuitenkin ja olla siinä täysillä mukana, mutta pysyä kuitenkin rauhallisena, että pystyy koko ajan kuitenkin antaa niitä pikkutipsejä, mitä pystyy sitten niin kuin pelaajat käyttää hyväksi siellä jäällä. No mahtavaa, että Ratsuväki lähtee mukaan ja ääntä sinne katsomoon, että se on ollut ainakin viime vuonna mahtava tunnelma Kalajoen hallissa, kun olette ollut siellä metelöimässä, että ilman muuta siitä heti alusta lähdetään, että kova kannustus ja me halutaan olla sen kannustamisen arvoisia sitten, että lähdetään siitä, että yhdessä lähdetään hoitamaan tämä derby kotiin.